Hyvää huomenta! Mä olen aikaisin liikkeellä tänään ja tänään on todella jännittävä päivä. Mä olen menossa siis Helsinkiin ja mä hain siis tällaisen Nokko Student Ambassador -työhön ja mä pääsen siitä jatkoon, joten tänään olisi niinku tryout päivä ja se sisältää ryhmähaastattelun ja ryhmätehtävän Are You Nokko Enough -mukaisen sellaisen. Joten mä en tiedä yhtään, että mitä on niinku luvassa. Mä en ole ikinä ollut edes ryhmähaastattelussa. Niin mua jännittää ihan tosi paljon. Muutenkin nähdä, että ketä kaikki sinne on kutsuttu ja sillä lailla, koska kuitenkin kovatasosta seuraa ja näin, mutta parhaani menen yrittämään ja sit mulla on kaikkea muutakin tänään, mutta toi nyt ensimmäiseksi ja siis mun, kun mä oon ihan paineessa, mutta joo, mä ottelen nyt pussia ja mennään kohti juna-asemaa. Toivottavasti se on ajoissa, koska mä otin sillä aika viime tinkaan, kun kello on nytte 6:30. Ihan sairaasti. Mulla on siis 10:00 alkaa, kello on nyt 8:13 ja tää juna pitäisi olla joskus 9 maissa perillä. Niin mulla on hyvin aikaa kyllä. Mut niinku mua jännittää ihan sikana, koska haastattelut on aina niinku kuumattavia. Ja sit niinku kaikki jotenkin on niin uutta. Tai kun mä en tiedä yhtään mihin mä oon menossa periaatteessa, niin mua jännittää tosi tosi paljon. Tekis mieli vaan lähteä kotiin. Mutta en totta kai tietenkin menen ja yritän parhaani, mutta joo, jotenkin hirveä tätä jännitys. Ja kun mä tiedän, että haastatteluissa mulla menee aina vähän siihen, että mä sönkötän jotenkin silleen ja alan puhua jotain vähän niinku ohi aiheen. Mutta tällainen mä oon. Pitäkää peukkuja. No niin, mä tulin nytten Espooseen Selloon syömään uuteen ravintolaan, tällaiseen kuin Chop Chop. Ja en siis ihan varmasti muuten matkustanut tänne, mutta niin kun mulla on yksi yhteistyöjuttu, niin tulin nyt testaa tämän ravintolan. Ja muutenkin aika jännää, koska mä en ole ennen syönyt niin kuin aasialaista ruokaa. Tai jos on, niin en ole niin silleen varsinaisesti mennyt mihinkään esimerkiksi kiinalaiseen ravintolaan tai muuta, niin eka kerta. Ja menin sille aika turvallisella vaihtoehdolla. Tai oletan ainakin, mutta katsotaan. Ja joo, tää päivä oli, tai toi nokkujuttu oli tosi kiva. Siis ihan superkiva, niin kuin ihania ihmisiä ja näin. Mutta en niin kuin siis odota, että pääsisin, koska oli, on kuitenkin, niin kuin, en tiedä paljon valitaan. En usko, että hirveän montaa, joten niin kuin karsitaan aika paljon. Niin ei silleen ole odotuksia, mutta parhaani tein ja katsotaan mihin se riittää. Mut joo, mä ajattelen nyt ruokaa, koska mä en oo syönyt tänään oikein mitään. Mä oon vaan juonut nokkoja ja yhden proteiinipatukan. No niin, nyt mä oon jo kotimatkalla, mutta voin sanoa, että väsyttää, koska olen herännyt tänään 5:30 ja kello on 15:35 ja mulla on vielä tänään juttuja, että mä en voi vaan mennä kotiin nukkumaan, vaan mä menen kotiin, sit mä vien Viliin ja sitten mun pitäisi valmistautua juhliin vielä. En kyllä aio olla mitenkään kauaa, koska mä mennään niin myöhäänkin ja mä oon ihan poikki. Ja mä ottaisin nokkoa, mutta mä oon juonut tänään 3 nokkoa. Yksi oli tosin kofeiiniton, joten mutta suositus on maks 2 päivässä, niin mä en tiedä viitinkö mä ottaa 3. Mut ehkä hädässä pystyy. Joo, kotiin päin menossa, niin sellaista luvassa vielä tänään. No niin, mä olen nyt vihdoin kotona. Mä kävin viemässä Viilin ja sitten mä äsken niin kun vähän kohostin itteeni. Mikä se on? Ei kohostaa. Kohentaa mun ulkonäköä. Laitoin vähän huulipunaa ja pikkasen lisää meikkivoidetta. Mä käytän tällä kesällä muutenkin tosi vähän, niin mä tykkään mun pisemmät näkyy. Mä paloin muuten eilen, siksi jos tuossa on vähän punaista ja nenässä, niin mä vähän paloin eilen. En ymmärrä miten, koska ei se ollut lämmintä tai muutenkaan niin kuin hirveän aurinkoista, joten
se tuli vähän puskista. Mutta joo, mä olen nyt niinkun valmiina, mutta mä oottelen Satua, kun me mennään ilmeisesti yhdessä sinne Henri juhliin. Niin tota, sitä ootellessa ja näin. Kello on jo siis, mulla ei ole enää kelloa kädessä. Kello on jotain kohta varttia vaille 7, niin olisi silleen kiva kohta puoliin mennä, koska tota, ettei mene niinku hirveän myöhään. Joten joo. Sekoitko sä? Kotona ollaan, kello on kohta jo 1 yöllä ja jotenkin mä ajattelin, että mä en jaksa olla kauan, mutta jotenkin siellä alkaa aina sitten, kun on, näkee tuttuja, niin jaksa olla kauemmin, mutta nyt on kyllä aika mennä suihkuun ja nukkumaan, koska on ollut pitkä päivä ja kaikkea jännää on tapahtunut, joten mä lopetan tämän vlogin tähän. Toivottavasti tykkäsitte. Pistä peukku ylös, jos tykkäsit. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!